Tässä Vermon kohta uuden maalikameran paikalla on tämän näköinen mies. Vähän valo tässä tekee hämärää, mutta käännetään vähän puolta. Niin Jarmo Nirhamo, suurkilpailuvalvoja. Terve. Terve, terve. Tässä ollaan tosiaan derbyn alkutunnelmissa, niin minkälainen fiilis on siellä tornissa? No kyllä, siellä tietysti sen aisti, että tässä on vähän isompi kilpailupäivä tulossa, että on ollut alkupalavereja ja muita tuommoisia käytännön järjestelyitä vähän eri tavalla, on tuplamaalikamerat ja niin poispäin, mutta muuten ihan rauhallisin mieli. Miksi tuplamaalikamerat? Suurkilpailussa on, tai isossa kisossa, niin monesti tuodaan toinen varalle. Kauassa muuten olet ollut täällä Vermossa, aika tuommoinen jotenkin perusvermon naama, niin kerro vielä kuinka pitkään. No siis tuomaritoiminnassa on ollut vuodesta 1996 lähtien. Että jonkun verran tässä jo rupeaa olemaan kokemusta siitä hommasta. No joo, pikkusen ollaan jo kokemusta saatu. No nyt viime aikoina useinkin se nousee jotenkin puheenaiheeksi, mutta viime aikoinakin on ollut paljon keskustelua esimerkiksi tulojärjestysten siirtämisestä ja tietysti aina ajotavoista ja monista asioista ja pitäisikö olla ammattituomaristoja, niin minkälaisia fiiliksiä tämä herättää sussa tämä keskustelu? No joo, tietysti se on hyvä, että asiat nousee esille ja niistä keskustellaan. Tuomariston kannalta itsessään siis tietysti me toimitaan tilanteen mukaan ja sääntöjen mukaan ja oman kokemukseen perustuen, että ne ei sinänsä vaikuta meidän toimintaan juurikaan, vaikka ne keskustelussa esillä onkin, mutta hyvä, että keskustellaan ja aika ajoin nousee toisia asioita. Ajotavat on selkeästi siistiytynyt tässä viimeisenkin vuosien aikana, ja mikä on tietysti hyvä asia, että niihin on entistä enemmän puututtu. No onko tälle päivälle jotain erityistä teemaa tuomaristo? No ei ole, että ihan normaalisti mennään. Meillä on aika hyvä rutiini täällä ja tilanteiden mukaan. Joo, teidän arvostus on siellä kärkipäässä, että jossa tässä keskustelussakin on esiintynyt, että Vermosta pitäisi ottaa se standardi, niin no tietysti sä oot vähän jäävi mies, että kysytään, että pitääkö vai ei, mutta mitäs tästä tulee mieleen? No me ollaan tietysti aika paljon esillä ja joka viikko ajetaan täällä kilpaa, että meillä tietysti on suurkilpailuvalvoina, kierrän kaikkia muitakin ratoja ja pyrin sitä koulutusta viemään kaiken tavoin eteenpäin, että kyllä me täällä tietysti pyritään pitämään se meidän mielestä oikea taso ja linja, että se on päivästä toiseen samanlaista. Joo, se on hyvä lähtökohta. No entäs onko sulla jotenkin tästä kehityksestä tai sanotaan niin kuin tuomaritoiminnan kehittämisestä jotain ajatuksia? No uutta väkeä tietysti halutaan mukaan ja siis ehkä enemmän voisi käyttää näitä nykyaikaisia välineitä hyödyksi siinä, eli nettikoulutusta ja ehkä viedä niitä kiperiä tilanteita sinne perusteluineen niin kuin enemmän mukaan, että se voisi olla semmoinen asia, mitä kannattaisi viedä eteenpäin. Joo, ja mä jotenkin tartun siihen, vaikka se on hyvin triviaali asia tuossa Ravinetin blogissa esimerkiksi, että jotenkin enemmän keskustelua, vaikka WhatsApp-ryhmiä ja muuta, niin mun mielestä sellainen kommunikaatio olisi aina hyvästä. Joo, niitä tietysti on WhatsApp-ryhmiä olemassakin, että, mutta ei tämmöistä yleistä, missä kaikki tuomarit olisivat. Joskus yritettiin semmoista Facebook-ryhmää, mutta siellä, se ei oikein sitten kantanut eteenpäin, mutta ihan hyviä ideoita, että kannattaa niitäkin tietenkin edistää. No mennään tähän päivään. No kuka se derby sitten voittaa? Saatko sä olla jotain, voitko sä toimia asiantuntijana? No kyllä minulla on varmaan se sama suosikki kuin muillakin, eli kyllä mä uskon, että Moilanen ja Graceful Swampsen vie. No sitten mennään tuohon maalipaaluun tosiaan. Se on tuolla, tuossa tuo vanha näkyy tuolla takana ja se uusi tulee olemaan 20 metriä tonne päin, niin tuossa tuommoisen ison videoskriinin kohdilla suurin piirtein, niin mitäs ajatuksia siitä? No ei, sehän on tietysti jännä kokeilu, että siinä on tietysti taustalla se ajatus, että kun loppusuora pidentyy, niin siinä tilanteet vaihtuu enemmän kuin nykyisellä, vaikka ei tämä nyt ihan lyhimmistä päästä tämä loppusuoralla tälläkään hetkellä, että nähtäväksi jää, että vaikuttaako se niin kuin käytännössä mihinkään niin kuin ohjastajien ajosuorituksiin, että onko kirit myöhemmin kuin aikaisemmin. Se jää nähtäväksi. No se tuo ainakin jotain lisää mielenkiintoa kuitenkin. Mä oon kuullut sellaisenkin teoriaa, että te ajatte saada Suomen raviurheilun nousuun ajatapa sakkojen lisääntymisellä, mikä on tietysti täyttä huumoria, mutta on siinä se 20 metriä aikaa lisää ja joku
hevonen ehkä on siinä väsynyt siinä viimeisellä 20 metrillä, niitä, niin mitäs tuumaat? Joo, kyllä se tietysti näin alkukäteen tuntuu, että se 2 metriä on aika vähän sitä pidennystä, että Oulussa pidentiin huomattavasti enemmän, että en usko, että se hirveästi vaikuttaa, mutta jää nähtäväksi. No kyllä se ainakin tulojärjestyksiin varmaan vaikuttaa enemmän tai vähemmän, sanotaan joo, näin. Kyllä. Selvä, tämmöisiä tuomarikuvioita tänään ja koittakaa olla tarkkana siellä, niin ja kiitoksia näistä ja hyvää derbypäivää. Joo, kiitos.